Alright, right on. Mistäs me keskusteltais tänään? Niin. Missä sä nyt Tompa oot? No me ollaan täällä, mikä tää on? Marina Congress Center. Semmonen promottelukeikka täällä, 1 kappaleen pituinen. Ja soitaan meidän UMK-biisi siellä, täällä, tuolla alakerrassa. Onko paljon porukkaa kattomassa? Tupa täynnä. Ihan järkyttävä meininki. Treenattiin sitä äsken tuolla Sansikissa, meni oikein tosi hyvin. Ja ei kai tässä muuta. Ajateltiin, että me voitais vähän jatkaa meidän edellistä discussionia, mikä meillä oli näistä niin kuin UMK-artisteista. Niin mä voisin heittää tämmösen pallon ilmaan, että me oltiin kattoo lauantaina sitä UMK-karsinta numero 1 ja vaihan paikan päällä. Ja sit mä kysyisin, että kuka oli paras ja miksi? Otto vai vaikka Otto? Jaha, tuo niinku helppo kysymys on aina se, että ketkä oli hyviä tai sillä lailla, koska siinä pystyy niinku luettelemaan. Okei, no aloitetaan sitä, että ketkä oli hyviä niin. Ja miksi. No, niin ketkä oli hyviä, niin meillä on varmaan ehkä kaikilla, niin uskoisin ainakin, en Juhosta tiedä, niin varmaan aika samat vastaukset, ketkä oli hyviä, eli varmaan Hukka ja Mama, Miau, sitten Soft Engine. Ainakin nyt niin noin nopeasti mitä tuli mieleen, mutta niistä paras sitten kun lähtee vielä haarukoimaan, niin kyllä se oli varmaan edelleen se. No Miaulainen oli niinku sellainen aika kompakti se show, mutta se ei ollut silti paras. Mun mielestä Hukka ja Mama oli silti paras. Siinä oli niinku se fiilis. No kun mulla oli niinku sama juttu, että mä siellä paikan päällä mä niinku tykkäsin eniten Miausta, koska siinä oli sellaista niinku liveen. Ja varmaan sit kun se oli ekana, niin sit oli vähän niinku silleen, että niinku wow, että tällainen niinku, tää on tää show. Niin totta. Ja se on aika hieno, se on visuaalisesti hieno se niiden koko systeemi. Mut sit kun mä katsoin sitä niinku uudelleen Areenasta, sen lähetyksestä, tai en mä katsoin sitä kokonaan, mutta mä katsoin sieltä niinku pätkiä, niin silloin mä kyllä tykkäsin ehkä Hukasta ja Mamasta vielä jopa enemmän. Mutta mä tykkäsin siitä, että niillä oli vähän semmonen niinku bändisoitto. Niillä on kuitenkin ihan bändi siinä, rumpali, basisti, kitaristi ja sitten akkari ja laulu ja näin. Mut sit niillä oli sitä rekvisiittaa siellä, niitä tuoleja ja sohvaa ja se vitsille pehmolelukoira ja kaikkea. Et se oli hauska, että siinä oli semmonen performanssi ja sit semmonen bändijuttu ja ne niinku kohtas. Ja sellaiset jutut niinku harvemmin ehkä toimii, tai niissä on semmonen tietty niinku korni, se sellainen. Niin. Mutta se on niinku just toi niinku juttu. Tavallaan se, että niinku noille niinku jotenkin se sellainen niinku vaan istuu hyvin. Mut sitten ehkä sellainen, niin kun kysytään Juholta, niin että kun vielä karsitaan pienemmäksi, tiiviimmäksi, niin kumpi on parempi Hukasta ja Mamasta? Hukka vai Mama? No siis, mulla on selkeä vastaus. Okei. No siis mähän on sitä mieltä, että se Hukka on tehnyt ihan niinku mahtavan valinnan tässä sen omassa imago-rakennuksessaan siinä, että se on ihan julkisesti sanonut, että sitä jännittää ihan perkeleesti ja että se on niinku semmonen kauhea, että se jännittää ja se on vähän semmonen vaisu ja semmonen äijä. Niin sitten se semmonen meininki ehkä tulee niinku sillai monelle aika luonnosta, että jännittää ja sitten ehkä uskalla vetää ihan sillai tai näin, niin se on hyvä, että se niinku on osa sitä sen juttua, niin sit se voi olla semmonen ihan niinku on jännittää. Niin, se että se voi ihan vapaasti jännittää ja olla semmonen vähän vaikeena sitten vaikka ei se kyllä siellä lavalla sillai näkynyt, mutta just vaikka jossain haastiksissa tai jossain, niin se niinku haittaa, jos se on vähän vaisuna, kun se on niinku ehkä se juttu. Eli tästä voidaan päätellä, että Hukka on sun mielestä paremmin. No en mä tiedä. Siis jos niinku vaikka. No suoraan. No mä tykkään kyllä enemmän. No siis en mä tiedä. Jos puhutaan, että kumman laulusta mä tykkään enemmän, niin Maman laulusta. Siinä biisissä. Tyyppinä. Nyt sano, sä puhuit äsken niin paljon Hukasta, että se on pakko olla. No kyllä mä sanon nyt sit sen Hukan, koska se on kyllä niinku semmonen persoona, että se on aika hieno. Munkin mielestä Hukka on parempi kuin Mama. Ei sillä, että Mama olisi huono, mutta Hukka on vaan niin helmiä äijä. Ja Hukka on myös miksannut meitä Loosessa. Muistatko sitä, Hukka? Kyllä se muistaa, kun se sanoi sen meille. Sanoko? Joo, silloin kun... Ai niin se oli varmaan, että me ei muistettu sitä, mutta Hukka muisti sen. Niin. Mutta sitten mä muistin samalla sen, että... Mä katsoin, että sen Loosen keikan ja muistin, että sillä keikalla oli Helmi Basari-soundi, joka ei johtunut basarista, vaan siitä basarimikistä ja miksauksesta. Ja se oli Hukan miksaama. Kova. Hukka on hyvä basarimiksaja. Niin, kyllä. Hyvä vetää tuosta tyhjästä pullasta.
Kerro sä Juha, että kuka oli hyvä ja miksi? Jos nyt lähdetään niistä juontajista, No niin. niin mun mielestä se oli hauskaa, että silloin kun jotenkin kun Otto vaikka teki jotain, niin ne nauroi sille. Siellä lähetyksessä. Niin, mä kans nauroin. Se ei kyllä yleensä tullut varmaan siihen lähetykseen itteensä, mutta siinä vähän sillä että heti kun ne tiesi, että nyt kamera ei kuvaa, niin saman tien ne vaan repeilee jotain niin. siellä. Siellä kun huudellaan yleisössä niin vaan nauraa siellä. Nyt tähän väliin voitaisiin tehdä semmonen pieni semmonen demonstraatio, että tuussa Juha tähän etualalle vähän hetkeksi. Ja on niinku se olisit olevinasi joku juontaja. Ja sit voidaan näyttää se, että miten Otto näkyy siinä lähetyksessä. Joo. Clarissa on justiin vetänyt tuolla. Ja seuraavaksi tuleekohan se Mikko Pohjola seuraavaksi? Niin ehkä. Mutta siellä taas tulee varmasti Otto vähän pelleili sen kameralle. Niin se oli ihan hyvä. Se meni niin, että huomattiin siitä meidän seurueesta, että yksi näkyy ja sitten Otto sitten otti tilanteesta vaariin ja vaihtoi heti paikkaa ja halusi päästä ruutuun ja sieltä tuli semmonen pieni fotobombaus. Ja sitten sehän oli paras, että se seuraava juonto, niin ne vaihtoi sen juonnon paikkaa ja sitten oli pikkasen kuuma tulta. Mehän voitais laittaa ehkä jossain vaiheessa tänne meidän V-logikanavalle se, että mistä toi lähti toi juttu. Niin voitais. Se innostus. Laitetaan se laitetaan se V-logi. Se inspiraatio se on itse asiassa aika pitkä, koska mäkin niinku sitä mä yritin niinku kertoa, että miksi tavallaan tollain tehtiin ja miksi on niin hauskaa. Sehän on niinku itsessään on hauskaa, mutta se, että mistä niinku yhtäkkiä tulee se mieleen, niin se on itse asiassa aika varmaan sellainen ehkä pitkä ja monipolvinen tarina. Ja se, että jos niinku yrittää löytää sitä sillä, että mistä se varsinaisesti alkoi, niin sitä ei ehkä tiedä, mutta ainakin mä luulen, että mihin se voisi sijoittua, niin ei ehkä Suomeen, vaan ehkä ei. Mutta ei se kyllä kovin monipolvinen, että mä veikkaan, että se on vasta 5 sekuntia se tarina. Mut siis, lähtikö se siitä liikkeelle siitä jutusta? Siitä junajutusta? Ei se mistään muusta mun mielestä ole kyllä. Tai siitä niinku tästä näin. Niin. Ja mä veikkaan, että se on ihan puhtaasti siitä tullut. Okei. Koska mä en niinku henkilökohtaisesti tiedä, että mistä se on niinku lähtenyt liikkeelle se koko homma. Niinku mistä se on tullut se ilme. Niin. Mä muistan vaan, että kun oltiin Englannissa, niin joka kuva ja joka video, mikä Otosta otettiin, niin se oli niinku tollain. Että mä en oikein osaa sanoa. Pitäisikö jo palata siihen hukkaan ja maailmaan? Niin. No palataan hukkaan ja maailmaan. Mä voisin palata kyllä siihen hukkaan, koska kun me oltiin ekaa kertaa säkin puhut hukkaan. Niin hukkaa on vähän niinku band favorites. Kyllä. Koska pidetään hukka fiittaa meidän biisiin. Vois pyytää kyllä. Johonkin hakkaribiisiin. Tai tähän. Mitä jos me oltais tulla tanssiin meidän? Mitä te ootte mieltä? Että jos Clarissa on Clarissa feat. Joss, niin jos me oltais Madcraft feat. Hukka. Että me yhdistettais voimamme. Ja sitten toinen päin jos Mama feat. Hukka. Se on Mama feat. Jesse, me voidaan luopua Jessestä ihan hyvin tähän. Se ei oo nyt tänäänkään paikalla. Mut niin. Ei oikeesti. Joo, Juha, anna palaa. No niin, kun me oltiin ekaa kertaa siis tuolla vaatevarastolla. Siellä oli myös Tommy. Tommy Kilpoisen Tommy. Niin siinä, kun me mentiin sen, siellä oli Hukka paikalla. Niin mä olin ihan valettelematta. Sit mä niinku mietin, että onks toi niinku se joku toinen stylaaja. Se on niin persoonallisen näköinen äijä, että jos ei se oo stylaaja, kyllä. Niin mikä se on? Se on vähintään Tommyn stylaaja. Se on artisti. Kyllä. Mutta mä olin sillä, että en mä niinku tiedä. Sitten paljastui tää Loosen tarina ja sit se alkaa urkenee tää. Kyllä. Ja sit kans arvaa mitä? No, Tomppa. Kerro Juha. Mulla oli tossa... Olisiko niinku missä mulla oli ne? Siellä kun oli tää esittelytilaisuus, mä olin siellä Hukan kengät jalassa. Niin oli muuten. Niin Joo. Vihreät kengät. Hukalla on promokuvassa Juhon kengät. Tosta. Hukka vähän suuttui sen jälkeen, mutta ei voi mitään. Joo, siis sehän tässä pitää paljastaa, että niinku suurin osa niistä vaatteista on ihan semmosia suoraan sieltä Ylen vaatevarastolta vaan sillain poimittuja. Ja niitä niinku niitä vähän niinku palloteltiin eri artistien kesken, koska siellä on samat stylistit, työskentelee eri artistien, eri bändien kanssa, eri ihmisten kanssa, ja niillä on ne samat vaatteet, mitä ne pyörittelee eestaas, niin heti kun joku on, että mä en halua tätä, niin se menee jollekin toiselle. Esimerkiksi mulle tarjottiin ekalla kerralla sitä blazeria, sitä punaista blazeria, mikä on
Mikäs, kenellä se oli Mikko päällä? Pohjolalla. Mikko Pohjolalla. Ei, anteeksi. Aina menee sekaisin. Lauri Mikkolalla. Niin, Lauri Mikkolalla siinä promokuvassa päällä. Ja sitten Mä en kelputtanut sitä ja sitten päätyi sille. Tommi tarjosi Jesselle takkia, sellaista vaaleeta, aika suurikokoista takkia. Ja Jesse kun on niin pieni kokoinen, niin se takki oli sille iso. Tossa karsinnassa, kun oltiin lauantaina ja katsottiin, että kuka tuolla oikein menee tuollaisen tutun näköisen takin kanssa, niin Toni Virtasella oli Jessen takki päällä. Oikeesti? Joo. Ihan järkyttävän kova meininki. Ja sitten toinen juttu, sä et itse asiassa itse varmaan muistakaan, Ile Uusivuorella oli nahkapaita päällä. Ja sekin on ollut meidän henkareissa ja se oli sulle. Olisiko pitänyt ottaa sittenkin Ile Uusivuoren nahkapaita? Niinpä. Ja siis kelaa paljon se Ile hehkutti sitä nahkapaitaa ja paljon se sai sille niinku feimiä. Eli nyt se meni vähän niinku hukkaan. Voi hitsi. Mut mun mielestä Ile Uusivuori vaan hukkaan. No hukalle jos meni, niin se oli hyvä. Niinpä. Mutta niin sit nähdään semifinaalissa niin hukalla nahkapaita päällä. Mutta mun mielestä sillä Ilellä voisi olla se paita päällä, mitä Juho ehdotti tänään Twitterissä. Muistatteko te sen? Mä voin virkistää teidän muisteen ja näyttää sen täältä puhelimesta.